Tervetuloa Builder Talk podcastiin. Minä olen Sami Kivensalo ja tämänkin jakson sinulle tarjoaa Builderhead. Builderhead on projektihallintaohjelmisto, kiinteistö, energia- ja rakennusalalle. Tänään meillä on aiheena tilannekuva rakentamisessa ja siitä mun kanssa studiossa keskustelemassa on Finbekin Elon Lappalainen. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Kerrotko tähän alkuun lyhyesti, kuka olet ja miten päädyit alalle? Joo, nimi tuli tuossa mainittuakin, mutta alalle päädyin tietenkin kaverin suosituksesta. Silloin vähän ennen lamaa, edellistä lamaa, kaikista tuntui siltä, että, että nyt olisi hyvä idea alkaa rakennustöihin. Että siitä saa hyvin massia ja, ja tuota, niin, niin tulevaisuus on valoisa ja kaikki, kaikki käyrät näytti kaakkoon. Ja sitten tulikin lamaa. Mutta siitä ennen ehdin tekemään päätöksen, että lähden tähän rakennusalalle. Ja siitä sitten lähin, tuota, ensin ihan tuota, rakennus, töistä kirvesmieheksi opiskelin aikanaan ja sitten kymmenisen vuotta taloja rakentaneena ja erilaista puuhastelua. Siltojakin tuli muutama tehtyä, niin alkoi alko tuo insinööripuoli kiinnostamaan, että palataanpa takaisin koulun penkille. Lähdin sitten lukemaan insinööriksi. Sitten vaihdon vähän kuulumaa, Suunnittelu alkoi kiinnostaa tosi paljon. Siirryn suunnittelijaksi, rakenteiden suunnittelijaksi ja pikkuhiljaa rakennesuunnittelun ryhmän vetäjäksi ja, ja, sitä kautta sitten erilaisten hankkeiden rakennuttamisen vetäjäksi. Ja, ja nyt on sitten rakennuspäällikkönä ollut sitten viimeiset, viimeiset vuodet. Opinnot jatku sitten insinööriopintojen jälkeen tuolla Aallossa Metropoliassa ja nyt on sitten tohtoriopintoja tehnyt 2018 marraskuusta asti tuossa aalto Ja, ja tota, tähän tilannekuvaan liittyen niin tietenkin luonnollisesti päätöskirjaa väitöskirjaa. Se, se taas sitten siinä oma tarinansa metron, metron tota, matkassa olin tässä kakkosvaiheessa, jossa sitten kovasti panostettiin tähän tilannekuvaan ja tilannejohtamiseen. Ja se alkoi niin näyttää jotenkin siinä vaiheessa, kun olin projektitiimissä mukana, että tässä on nyt jotain semmoista mielenkiintoista uutta, jota ei rakennusalalla aikaisemmin ollut. Ja, ja sitä kautta sitten Esihenkilö, sen aikainen esihenkilö Mikko Piitulainen kovasti kannusti, että lähtee, lähtee tuota, miettimään ja tutkimaan tuota asiaa. Samoin Saksin Ville, kiitoksia sinne metroon vielä, että pääsi, pääsi, pääsi mukaan tähän hommaan ja data, dataa käyttämään tutkimuksessa. Mutta sen metron jälkeen tämä on sitten edennyt aika mielenkiintoista tilannekuva-ajattelu ja, ja jopa nämä sovelluksetkin sitten eri hankkeisiin. Nyt on alkaa olemaan niinku isot raidehankkeet lähes ulkon kaikki rakentaa jonkinlaisen tilannekuvajärjestelmän. Ja niitä on ollut mielenkiintoista tuossa tutkijamatkan varrella. Kyllä. Mutta että, tämmöinen tausta sieltä, sieltä tuota Vasaran varresta tutkimaan vähän tätä rakentamista ylipäätään. Toi on ihan loistava, aina kun on jollain tuommoinen läpileikkaava useamman, niinkö, tai useamman vuosikauden niinkö näkökulmat hallussa ja kertynyt siitä, niin mit, miten sä näet, että missä... Vai onko, onko sellaista, että joku tietty vaihe olisi niin vaikuttavin siihen onnistumiseen vai onko se, onko se todella niin läpi, läpi sen matkan sieltä ideasta, hankekehityksestä sinne niin valmiiseen <laughs> projektiin tai rakennukseen, että et, et missä, missä on suurin vipuvarsi siinä matkan varrella? Niin aina kaikki sanoo, että suunnittelu on, on se tärkeä juttu ja tietenkin ite, kun on suunnittelu suunnittelutaustainen ihminen niin haluaisi uskoa myös niin, <tos> <tos> mutta tota, kyllä se niin viime aikoina niin näkee tämän, mihinkä yritykset panostaa ja mihin tutkimuskin on keskittynyt, niin se tuotannon pää on se, mihin on panostettu ja, ja missä se tavallaan se tulos tehdään ja isommat ongelmat ratkaistaan. Toki siinä on se suunnittelu, onhan se oltava siellä alussa ja se, tavallaan se suunnitteluintegrointi vaikka nyt näihin tahtituotantokohteisiin, mikä on tavallaan hyvin tiiviissä järjestyksessä rakennetaan, niin sehän on todella tärkeää saada suunnittelu integroitua siihen. Mutta kyllä mä sanoisin, että se tuotannon pääse on niin tässä rakennus-, rakennusbisneksessä, mitä, mitä, kannattaa optimoida ja hieroa, että sitten siellä alkuvaiheessa, missä asiakkaat tekee päätöksiä ja tekee kannattavuuslaskelmia ja, ja kehittelee näitä ajatuksia arkkitehtien ja suunnittelijoiden kanssa, niin, niin vaikka sanotaan, että siellä se isot linjat laitetaan ja budjetit Määrittyy pitkälti, mutta, mutta kuitenkin se onnistuminen mitataan siellä työmaalla sitten viime kädessä. Niin kyllä tämä niin kuin, tämmöinen näkemys itsellä on tullut, Just vaikka tämä. olisi mukava sanoa, että suunnittelu on <laughs> tärkeää. <laughs> kyllä. No mitä Fimpec tekee? Joo, no Finbeck on oikeastaan semmoinen, tämä on semmoinen alustatalous meilläkin, että me, me etsitään semmoisia ihmisiä, jotka on kiinnostunut teollisuuden hankkeista, joko, joko niin, että ne tykkää suunnitella niitä koneita, laitteita, monimutkaisia kokonaisuuksia, tai sitten tykkää rakennella niitä tuolla kentällä. Ja semmoista, semmoisia ihmisiä me haetaan, ja kumpaan sitten suuntaan sitten on suuntautunut, niin, niin päätyy sitten meillä sinne suunnittelupuolelle suunnittelemaan niitä laitteita, tai sitten toteuttaa kentälle niitä. Että me ollaan pääsen sitten teollisuuden konsultti, me rakennutetaan ja suunnittellaan laitteita, koneita, tehtaita, ja siinä me ollaan aika hyviä oltu. Ja meillä on hyvät ihmiset siinä jonkun verran tehdään muutakin bisnestä, mutta kyllä se, kivijalka on, on, teollisuudessa. Sitten riippumatta, että mikä se on se teollisuuden laji. Että onko se, nythän menee energiat ja vedyt ja, ja nämä vihreä siirtymähankkeet on kovasti kaikilla tapetilla, mutta että metsäteollisuutta ollaan tehty tosi paljon ja, ja tota nyt näyttää taas olevan teräste tätä liikkeellä, niin yritetään tarjota niitä meidän hyviä henkilöitä sitten sinne niihin hankkeisiin. Just näin. Mutta no. kerrostaloja meiltä ei saa. Varsinkaan, varsinkaan asuinkäyrästaloja. No joo, joo. Voidaan, voidaan me tehdä semmoinenkin, mutta sanotaanko, että, ei, sanotaan, että suosittelisin kilpailijoita kyllä. Että. Joo, juuri näin. No hei, jos mennään tähän pääteemaan, eli tilannekuvaa ja, ja niin kaikki varmaan ymmärtää, että se on tosi tärkeää, että kaikissa vaiheissa ymmärretään, missä mennään, niin onko meillä tällä hetkellä alalla riittävä tilannekuva? Toinen hyvä kysymys, että onko alalla riittävä tilannekuva. Tuota... Jos ensin lähdetään ihan sitä tilannekuvan määrittelystä, niin, niin tilannekuva suomen kielessä on sillä hauska juttu, että sitä puhutaan niin sitä tilannekuvasta, joka on ehkä se näkymä siihen sen hetkiseen tilanteeseen, joka tulee nyt jostain digitaalista järjestelmästä tai niin kuin aikaisemmin, niin se on saattanut, että sun seinä tänä paperia ja sä luot siitä sitten sen tilannekuvan. Ja siitähän me metrossakin aloitettiin, että alettiin vaan lätkiä lappuja seinään ja katsotaan, että mikä pallo on vihreänä ja mikä punaisella, ja sitten aletaan tekemään toimenpiteitä. Mutta sitten taas kun ajatellaan sitä, alkuperäistä merkitystä, niin tilanne tietoisuudestahan on niin lopulta on kysymys, että sä saat jonkunlaisen näkymän eteesi, että tässä on tilanne. Sä havainnoit sen, sä muodostat sitten niin oman käsityksen päässäsi ja sitten projisoit sitä seuraavaan pisteeseen, mitä seuraavaksi tapahtuu nyt tämän tiedon perusteella ja tein siitä päätöksen. Tämä on niin rakennettu siellä oikeastaan toisen maailmansodan jälkeen ja 78 luvulla lähtee enemmän tutkimuskin sitä tutkimaan, että miten se ihmisen pää toimii sen tilannekuvan perusteella. Jos tota nyt sit ajatellaan tätä kysymystä, että miten, miten tota ala, minkälainen tilannekuva alalla on, niin oikeastaan pitäisi kysyä niin päin, että, että kenellä siellä alalla. Kuka on, niin tämä tilannekuvahan on semmoinen yksilöllinen asia, että sä, sä muodostat yksin sen tilannekuvan päässäsi mm. ja sitten on erilaisia malleja miten tiimit muodostaa niitä, ajatellaan, miten ne muodostaa niitä, että kaikki saa saman kuvan ja sitten siellä keskellä on joku ehkä semmoinen yhtenä näkymä. Mm. Ja sitten on myös hajautettua tilannekuvaa, että tilannekuva tulee, että se menee eri portaille erilaisina ja sitten oletetaan, että ihmiset saa sitä sitten kiinni, missä mennään. Ja, ja oikeastaan se haaste tulee siinä, on se, että miten mitataan, että sinulla on se tilannetietoisuus sitä tilannekuvasta. Se on todella vaikeaa yleensä, jos sä otat yhden lentäjän, sä voit sitä vielä testata, että keskeytät vaikka jonkun simulaatio, kysyt, että mitä äsken tapahtui. Mutta jos olet projektiorganisaation, jossa on vaikka 300 ihmistä tai 1000 ihmistä, tai vaikka rakennusprojekti, jossa on vain 20 ihmistä, se on niin monimutkainen dynaaminen systeemi, että, että se, se niin mittaaminen, että onko meillä tilannekuva, niin se on todella vaikeaa. Ja, ja tavallaan se sen niin ymmärtäminen ja mieltäminen niin johtaa siihen, että aika nopeasti ollaan siinä digitaalisuuden parissa, että me tarvitaan mm. jotain tehokasta, millä, millä tavallaan pystytään niin tuottamaan sitä tilannekuvaa, mutta myös analysoimaan, että onko meillä se tilannekuva. Se tulee niin kuin vähän niin kuin kautta rantain niiden päätösten ja tehtyjen toimenpiteiden kautta, että onko, onko niin tavallaan kuva on tämä, me toimenpiteet on nämä, tehdään päätös, mitä sitä seuraa ja se luuppi kiertää koko ajan jos sulla on iso organisaatio, paljon, paljon tuota, erilaisia kytköksiä, verkostotavalla ihmisiä, niin se on melkoinen operaatio, että, että saa pysyä kärryllä sitä, että onko nämä tehtävät tehty, nämä päätökset, johtiko ne johonkin. Mm. Ja, ja, tavallaan siinä, siinä niin tavallaan nämä ja ihmisten omat kyvykkyydet niin on aika rajallisia. Ja se, se niin kuin, miksi, miksi, tutkimus on sitä kiinnostunut tällä hetkellä rakennusalallakin on se, että, että oletetaan näitä digitaalinen maailma toisi siihen vähän apuja, ja meillä olisi siis se parempi se tilannekuva. Pitkä vastaus, mutta tuota, lyhyesti niin epäilen. <tuh> <tuh> jotain parannettavaa <tuh> niin. oletettavasti on ihan kaikilla. Kyllä, kyllä. No miten sitten täydellisessä maailmassa, niin millainen setuppi on projektin ympärillä tilannekuvan muodostamiseksi? Nyt saat, niinkö, unohdetaan, unohdetaan rajoitteet, Tota, niin ainakin taloudelliset. Että niin, no joo, miten, toi, minkälainen on minkälainen sun niin kuin, täydellinen tota, tilannehuone? Joo, ja toi on hyvä. Ensinnäkin se pitää lähteä siitä, että pitää ymmärtää, että sillä projektilla on elinkaari. Ja, ja tavallaan sitä tilannekuvaa katsoo sen projekt, pitkän projektin aikana yleensä aika moni erilainen ihminen. Sitä tuottaa myös eri ihmiset ja tahot. Ja sen tilannekuvasysteemi pitää olla mukautuva niin sillä tavalla, että eri aikaan mitataan eri asioita. Toki rahat ja kustannukset, nämä perushommathan siellä siellä pysyy läpi, läpi turvallisuus esimerkiksi, niin ei se niin muutu. Mutta siellä on paljon mittareita, mitkä elää jonkun aikaa ja kuolee hetkessä, ja, ja sitten tulee taas uudenlaisia mittareita. Jos ajatellaan vaikka suunnitteluvaihetta ja projektissa, niin onhan ne ihan eri mittarit, mitkä siellä näkyy. Et ei se suunnitteluvaiheen kaveri, arkkitehti, pääsuunnittelija vaikkapa tarvi yhtään mitään tietoa siitä, että montako montako tuota automaatiokaan keskustaa on testattu tai tehtaalla tehty ja mitä ikinä. Et, et tavallaan semmoinen systeemi, joka, joka huomioi sen elinkaaren ja, ja tota, on myös mukautuva, niin se on mun mielestä täydellinen systeemi. Toki ehkä tärkeintä on se, että se systeemi on rakennettu niin, että se perustuu siihen päätökseen. Mitä päätöksiä tehdään missäkin vaiheessa? järjestelmä ainoa funktio on niin tukea päätöksentekoa, sillä ei ole mitään muuta merkitystä. Se ei ole vain niin kiva juttu, että näytellään ihmiselle, että täällä meillä on valot vilkkuu ja ja, ja pohjimmainen ajatus on, että se tukee päätöksiä ja sillä seurataan hanketta. Niin jos, jos, se pystytään rakentamaan niin, että se, se perustuu niihin päätöksiin kussakin vaiheessa ja, ja on sitten henkilöiden, eri, eri, henkilöiden ja eri, eri tahojen mukaan elinkarja-aikana mukautuva, niin siihen olisi aika, aika mukava, jos sellaisen saisi. Just näin. No mitä jos mennään syvemmälle siihen teknologian rooliin tuossa, niin kuinka ikään kuin, kuinka paljon ja minkälaista mittarointia tarvitaan. Sitä voidaan tehdä työmaalla, ikään kuin prosessitasolla, mutta ehkä myös sitten, jos jonkinlaista anturia on nykypäivänä mitata, niin kuinka, mikä sun näkemys tähän syvyyteen on, että kuinka... Ku, ku, no sä sanoit, vastasitkin jo tuossa äsken siitä, mutta vähän, kerro vähän siitä, että miten sä näet tuon teknologian, ikään kuin, kuinka nippeleihin on, hyvä mennä. No nythän on jo menty aika nippeleihin, että meillä on niin kuin Suomessakin on sovelluksella Kaiforsaita esimerkiksi, niin, niin tota, sä voit panna trackerin ihmiseen kiinni ja seurata erilaisia hitmappeja, että miten ne ihmiset liikkuu ja liik verrata sitä aikataulua, että liikkuuko ne sillä alueella, missä niiden pitäisi liikkua ja, ja on, on, betonin kosteusmittareita, jotka on automa automatisoitu ja, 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 kertoo sulle, että nyt voit pistää ne mattomiehet sinne töihin. Että kyllähän niin kuin tekniikkaa on ja sitä käytetään, testataankin paljon ja mun mielestä Jopa rakennusliikkeet on ottanut niitä jo useampia vuosia ollut käytössä, esimerkiksi I4, I4 tekniikka Joo, ja toki muitakin järjestelmiä on, mutta ei, ei se niin teknologiasta kiinni. Ja samoin tämä digitaalinen puoli, niin, niin alustoja on ja, ja se, se niin ehkä enemmän vielä siinä on sitä alkuvaiheen kehittelyä, että meillä on todella paljon erilaisia tekniikoita, mitä voidaan käyttää, teknologioita, mutta sitten kuitenkin viime kädessä, että mitä se työmaan mestari esimerkiksi saa siitä, siitä tilannekuvasta irti, että jos sulla on se heatmappi siellä, mikä hienosti on toteutettu, että nyt sitä tuolla vasemmassa kulmassa on sitä punaista ukkoa paljon, niin mitä sä teet sen, minkälaisen päätöksen sä teet sen perusteella? Että mehän näytetään nykypäivänä hirmu paljon dataa, ja todennäköisesti osa siitä on ihan, ihan tavallaan turhaa dataa, että se ei palvele mm. sitä päätöksen, se on nice Nämä hankkeet, missä itse on ollut mukana tutkijan roolissa, puolenkymmentä niitä raidehankkeita, niin nehän kaikki, kaikki tota, on, on tätä samaa palautetta antanut, kun me ollaan haastateltu näitä henkilöitä siellä, että tietoa kerätään ihan liikaa. Ja, ja sitten monesti on vielä niin, että kun on se perinteinen tapa toimia, että tehdään digitaalinen tilannehuone, mutta kuitenkin sitten data kerätään käsin. Mm. Et ehkä siihen, iForsight on mennyt pisimmälle siihen niin automaattiseen tiedonkeruuseen. Toki sielläkin se kävelee vielä työmaalla on kypärä, kypäräkameran kanssa, mutta ehkä ne seuraavat askeleet toiset se automatisaatio tiedonkerussa kasvas. Siitä tulisi, sitä tulisi enemmän ja silloin datakin olisi myös eheämpää, että kun se ihmisen käremä data tuppaa olemaan sellaista, että siihen, siinä on aukkoja, reikiä, sitten sitä tarvitaan joku henkilö tulkitsemaan, niin kuin kaikissa mm. näissä järjestelmissä, vaikka sulla on hienot digivehkeet, niin sitten kuitenkin viime kädessä data on seinällä ja sitten kysytään henkilöltä, että, että pitääkö tämä paikkansa? Niin, niin tavallaan no. siitä meidän pitäisi päästä se askel eteenpäin, että ei se lentokapteenikaan siellä koneessa, kun sitä tilannekuvaa muodostaa sen perämiehen kanssa siinä, että no joo, että näyttää siltä, että mennään maata kohti ja, ja sitten perämies kattelee mittareista ja kysyy sitä kapteenilta, että oletko sinä samaa mieltä, että menemme maata kohti, että kyllä se alkaa vetää sitä konetta ylös, Just jos näin. se kapteeni ei tartu niihin niin tuota, Mutta Tämä on se, niin se ero ehkä rakennusalan tilannekuvassa, että me vielä niin roikutaan toinen jalka siinä perinteessä tavassa, jossa sillä ihmisellä on iso rooli, mm. vastaava mestari vaikka työmaalla, niin kyllä se niin kuin, työpäällikkö, se on tähän asti sen ollut pakko uskoa sitä, että se, se tieto on oikein ja, ja se tilanne on oikein, mutta, mutta se niin kuin, pitää pystyä luopumaan siitä, siitä vanhasta ja, ja luottaa siihen dataan, kunhan se data on semmoista, että se on oikein mietitty ja se palvelee sitä päätöksentekoa, niin, niin uskoisin, että siinä on ne seuraavat askelet mitä ala ottaa. Kyllä, kun on paljon, sanotaan, että isoilla toimijoillahan on kyvykkyys ja mahdollisuus panostaa tähän huomattavasti enemmän tilannekuvaan, ja, ja tota, näin toki myös ovat, ovat tässä tehneet ja vieneet tätä asiaa eteenpäin. Miten pienemmät toimijat, niin kuin enemmän puhutaan pk-yrityksistä, jotka kuitenkin tekee ison osan rakentamisesta myös, rakennetun ympäristön tekemisestä, niin, niin ja varmaan kantavat myös isosti sitä, niin kuin, totta kai siinä sen määrän kautta, että paljon tulee virheitä, myöhästymisiä ja muita haasteita, niin, niin miten tämä porukka pystyisi, niin kuin, mikä olisi semmoinen minimivaatimus tai minimikokoonpano äh, tälle tilannekuvalle, tämmöisille toimijoille, joilla on rajattu budjetti ja rajatut mahdollisuudet, siellä ei mennä tämmöiseen niin kuin, <laughs> nippelitason seurantaan ja se että data on liikaa, ei ole se ongelma, vaan ehkä just toisinpäin, että ei, ei ole välttämättä minkäänlaista tilannekuvaa todellisuudessa, niin mikä olisi heille ehkä niin sun suositus, että nämä, muistan, niin kuin vähintään nämä pitäisi olla kunnossa. Niin, oikeastaan tuohon esimerkin kautta ehkä lähtisin tuohon, että jos ajattelee tuota maanrakentamista, missä, missä tavalla infrakit on, on niin vahvana, ja, ja joskus mennään taaksepäin ajassa 15 vuotta, niin, niin 10 vuottakin ehkä, niin vain isot toimijat käytti, käytti paikannusta ja, ja tota, infraketin sovelluksia. Nyt ne on niin kaikilla pienilläkin maanrakennusliikkeellä löytyy piikonit koneista ja, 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 se kalusto löytyy. Ei sulla on tilannekuva, missä ne sun miehet menee siellä työmaalla ja, ja liikkuu ne koneet ja onko siellä ongelmia. Et, et, siinähän tavallaan syntyi syntyy tilanne, että se levisi sieltä isojen kautta sinne pienimmille. Ne alkoi osaamaan käyttää sitä järjestelmää. Ja varmaan tässä on sama juttu tässä tilannekuvassakin, että, että kun löytyy sellainen sovellus, joka aidosti hyödyttää niitä alihankkijoita ja ne alkaa oppia käyttää sitä myös, niin ky kyllä se varmaan uskon, että samaan suuntaan tulee menemään, mutta vielä ei sellaista sovellusta, koska nämä on, projekti, nämä on projektikohtaisia ollut nämä investoinnit, mitä tähän tilannekuvaan on tehty ja räätälöidään siihen, siellä on massia, siellä on rahaa näillä hankkeilla, ne on isoja julkisia hankkeita, mutta ne ei tavallaan skaalaudu. Että ne jää mm. siihen projektiin ja sinne porukka oppii ja ne vie ehkä sitten seuraavaan projektiin mennessään, mutta, mutta siinä ei ole tavallaan semmoista, semmoista toimia, joka, joka tavallaan olisi, olisi lähtenyt tekemään useita hankkeita peräkkäin samalla formaatilla. Siinä ehkä mm. puuttuu semmoinen ohjelmistotalo, toivottavasti teistä tulee sellainen, <laughs> joka tavallaan veisi sitä eteenpäin niin, että sitä voisi sitten valuuttaa alaspäin siellä ketjussa, mutta se on infrakitto hyvä esimerkki ja näiden markenteen toiminta tänä päivänä, että ehkä osa näistä haastattelutilanteistakin tutkimukseen liittyen, oli semmoiset että ihmiset vähän niin turhautuivat siihen, että meillä on tämmöistä niin tuotantotalouden diplomi-insinööriä siellä tilannekeskuksessa, joka osaa, niin ne huippujätkiä ja ne osaa kaikki digivehkeet ja, ja osaa koodata ja rakentaa nämä systeemit. Ja sitten se ne joutuu keskustelemaan sen maanrakenteen kanssa, jolla on niin kolme konetta ja dumpperi. Mm. Ja se on se datan toimittaja sitten sulle. Ja se ei millään meinaa ymmärtää, että mä haluan sen datan tässä muodossa, että se tulee se tieto oikein sieltä. Juuri näin. Et siinä on tämmöisiä eroja niin osaamisessa ja jos ajatellaan, että sieltä mä lähtisin niin katsomaan, että miten se infrakitti tavallaan jalkautuu sinne, sinne maanrakennuskenttään ja oppisin siitä ehkä, hmm. siitä sitten, että miten tämä tilannekuva leviää. Joka tapauksessa se alihankintaketjun täytyy kokea, että ne hyötyy sen tilannekuvan käyttämisestä ja se softa tai järjestelmä, mitä siellä rakennetaan, pitää hyödyttää niin laajemmista porukkaa kuin tällä hetkellä hyödynnetään. Nythän se menee, se hyöty sinne projektin johtoon pääasiassa. Jep. Mikä on tietenkin tärkeää, koska aikaisemmin se, jos on hankkeessa niin Suomessa ja maailmanlaajuisesti, niin projektin johdolla saattaa tosi nopeasti hävitä se tilannekuva ja se, se on tosi vataalia siitä, että se saattaa mennä todella paljon pitkäksi ja tulla todella kalliiksi, jos johto hävittää sen tilannekuvan. Mutta että, jos rakennusala haluaa kehittyä, niin, niin kyllä se täytyy valua se tilannekuvan hyöty niin koko, koko sille orkesterille. Ehkä se ei ole samanlaista tilannekuvaa siellä johdolla sitten jatkossa kuin sillä maanrakentajalla, sillä hytissä tai, tai jollain mattomiehellä. Lattia, lattia äärellä, mutta yhtä kaikki se on jaettava se tilannekuva sopivalla tavalla kaikille, niin näin mä näkisin. Näin se on mennyt, näin se on mennyt muillakin aloilla, se otetaan vaikka puolustusteollisuuden, joka on tosi, tosi paljon kehittänyt näitä, niin siellä tämä viimeisin ajatteluhan menee just ihan hajautettuun tilannekuvaan, mm. jossa tavallaan se kenraali saa sen saman tilannekuvan kuin se tankin miehistö siellä, siellä kentällä, mutta molemmat tekevät ihan erilaisia päätöksiä sen datan perusteella, mutta molemmat pystyvät tekemään päätöksiä siellä. Juuri näin. Kyllä, kaikilla paras mahdollinen tieto tilanteesta, Kyllä. Niin sijainnista tai roolista riippumatta. Oikein hyvä. No hei, miten, tota, miten ihmiset on kokenut tilannejohtamisen ja tämmöisen digitaalisen tilannekuvan yleisellä tasolla? Miten tämä on otettu vastaan? Tämä on hyvä kysymys, koska, koska hyvin monella eri tavalla, riippuu varmaan ryhmästä myös paljon. Se, siinä on paljon ladattu odotuksia, ihmiset, ihmiset tota, odottaa, että se, se tota, ratkaisee monia ongelmia. Mutta siinä on tietenkin varjopuolena se, että kaikki läpivalastaan. Ja, ja tavallaan se ehkä semmoisen epävarmuuden sietämistä siinä joutuu oppia aika tavalla, koska kaikki niinku ongelmat ja puutteet tulee läpinäkyväksi, niitä ei voi enää piilottaa mihinkään kokousmuistioihin tai, tai johonkin pienempiin keskustelurinkeihin. Joudutaan käsittelemään isoja ryhmiä edessä niitä ongelmia, Et siinä, siinä on tämmöisiä psykolo psykologisia puolia, koska tota... Me ollaan niin rakennusalalla totuttu vähän ehkä, ehkä tuota, piilottamankin sitä tietoa. Tämä tuli monessa, monessa haastattelussa esille, että, jopa, että oli se asia sitten hyvä tai huono, niin me halutaan piilottaa se, että jos kuitenkin käy jotain yllättävää, niin minä en kerro tätä tilannetta, että nyt on hyvä tilanne, niin muille. Ja, ja tavallaan niin tämä toimintamalli, tämä psykologinen puoli pitää ottaa huomioon näissä järjestelmissä ja niiden käyttämisessä, että se, on, se on, se Kukaan ei niin varsinaisesti, en ole, en kuullut, että olisi turhautunut tai ollut, ollut tavallaan niin todennut, että tässä ei ole mitään järkeä, mutta että tämmöisiä piirteitä siinä on, on havaittu. Joo, tuo on tosi tyypillistä. Niin kuin, ihmiset tapaa niin kuin. Ei aina, mutta semmoinen niin kuin totuutta silmien katsominen ei ole välttämättä mukavaa Eihän ja se, se on hyvin luontaista käyttäytymistä, että sitten ei niin ihan kaikkea, kaikkea haluta tavallaan, että olisi poissa, silmistä poissa mielestä. Juuri ikäviä uutisia ei haluta välttämättä kuulla ja nämä järjestelmät, niin kuin, mitä olen seurannut näiden eri hankkeiden myötä, niin kyllä se niin on rakennettu pääsääntöisesti niin, että on erittäin vaikea piilottaa ongelmia, mikä on tietenkin ideakin siinä, että nostetaan ne ongelmat esille ja ratkaistaan ne ajallaan jolloin ei eskaloidu. Mutta kyllä siinä monella on ollut se, että miten, miten käyttäydytään niissä tilanteissa, kun ollaan siinä tilannekuvan äärellä, sillä on aika iso merkitys, että, että onko se niin tavallaan se, keskitytäänkö sen, se tilanne, kun vähän mahdollistaa sen, että voidaan keskittyä siihen ongelmanratkaisemiseen, katsotaan sitä ikään kuin artefaktia, sitä esinettä tai taulua siinä mm. yhdessä, vai katsotaanko me toisemme silmiä, että miksi et sä oot tehnyt näitä asioita. <laughs> niin, niin se, sillä on iso merkitys sillä, ja mun ne tuli, varsinkin tämä projektijohto eri eri yrityksiä, jotka oli siinä haastattelussa mukana, niin koki sen just siinä, että siihen haluttiin panostaa siihen, että siitä ei tule semmoinen syyllistävä mm. tilanne, kun näitä järjestelmiä käytetään, koska sitä aika nopeasti sitä voi, käydä niin, että se, se käy raskaaksi henkisesti ja, ja, sitten myös aleta, saattaa käydä, että aletaan sitä dataakin ehkä, ehkä kyseenalaistamaan, haastamaan ja, ja jopa vääristelemään, jos, jos se tavallaan on semmoinen lynkkaus, lynkkauspaikka mm, mm. sitten. Mitä hyviä käytäntöjä tuohon muuten on? Että miten, miten tilannekuvasta ei tule semmoinen <laughs> syntisen taulu? Että, että... <laughs> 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 Joo. Miten mä nyt sanoisin, niin yksi, yksi, yksi tuota, johtaja sanoi, että tämä on johtamiskysymys, että mutta että kyllä se tar tarkoittaa ainakin näissä hankkeissa, mitä seurasin, niin, niin kyllähän niissä paljon on alliansseja, jotka on ottanut tämä käyttöön. Ja siellä kun se lähtee se koko, koko toiminta siitä, että, että sulla ei ole mahdollista syyttää oikeastaan kaveria edes sopimuksellisesti, niin se tavallaan antaa taustatukea sille, sille toiminnalle. Että, että kyllä se niin sopimustenkin kautta, että jos sulla on ihan normaali urakkasopimus, ysepohjainen urakkasopimus, pääurakoita, sivuurakoita ja sitten se läppäset tämmöinen siihen päälle, niin, niin tuota voi olla aika vaikea käyttää, käyttää vaikka ei sinänsä yseä mitään yhteistyötä estä, mutta mut kyllä se niin kuin sieltä näiden yhteistoiminnallisten menettelyjen kautta pystyy varmasti rakentamaan semmoisia niin toimintatapoja ja käytöstä siihen organisaatioon, että, että no, tämmöinen järjestelmän käyttö ylipäätään on mahdollista, Et Sieltä, sieltä lähtisin. Toki siinä on edelleen, edelleen se alihankkijaketju siellä, niin kuin tässä on sanonut, että me, me, puhutaan paljon siitä ikään kuin tilajatasosta, projektijohtotasosta, joka haluaa sitä tilannekuvaa. Meillä ei oikein tarpeeksi vielä tietoa siitä, että miten siellä tapahtuu sitten, kun sinne alihankkijaketjuun ja, ja sinne alaspäin valutetaan se tilannekuva. Niin se on tavallaan ihan tuntematon asia tällä hetkellä myös tutkimukselle, eikä tästä ole käytännön kokemustakaan kenelläkään. Että se on oikeasti seuraava mielenkiintoinen askel, että mihinkä kuka ottaa sen askeleen seuraavista raidehankkeista tai isoista infrahankkeista, mm. jotka, jotka valuuttaa sitä tietoa alaspäin, niin sitten seuraa myös, että mitä se vaikuttaa. Kyllä. Mielenkiintoinen, Mielenkiintoinen nähdä, että mihin, mihin tämä <tilanne> tilannekuvan tarina seuraavaksi. Etenä. Kyllä, joo, tästä saa muutkin tehdä väitöskirjaa kuin minä. Niin. <tilanne> kyllä, kyllä. Onko muuten paljon tutkittu Tätä Hämmentävä mm. vähän. Siis, sanotaan, että tilanne on tutkittu tosi paljon ja tilanne tietosuutta mm. paljon eri aloilla. Si siihen on niin kyberturvallisuutta, on energiateollisuutta, on, on toki niin lennonjohdostahan tämä on lähtenyt, mm. puolustushallintoa eri maissa. Mitä moni... Hyvä esimerkki on niin ensiapu missä tahansa sairaalassa, niin se tilannekuva luodaan myös siellä. Ja, ja tota, se on tosi laajalle levinnyt. Rakennusala on sitä alkanut kiinnostumaan ehkä tuossa ensimmäiset tutkimuspaperit, ne on varmaan ollut tosi jossain 2017-2018, aika tuoretta juttua ja, ja, tavallaan nyt pikkuhiljaa eri puolilla maailmaa niin alettu kiinnostumaan. Ja Suomihan on ollut sillä niin hienossa asemassa, että täällä on niin näitä järjestelmiä alettu ensimmäisenä rakentamaan. Okei. Okay. Ja, ja tota, muualla ehkä vähän pohditaan sitä, että mitä tehtäisiin ja ehkä semmoisia pistemäisiä yrityksiä on, että tutkitaan, otetaan joku turvallisuus ja tehdään siitä joku tilannekuva, hmm. mutta meillä on niinku lähdetty rakentamaan niinku kokonaisia projekteja koskevia järjestelmiä. Niin Tämä on niinku hyvä, hyvä tuota paikka tutkijalle ja, ja myös varmaan näiden järjestelmien kehittäjille sitten aikanaan. Kyllä, joo ja on hedelmällinen maaperä, kun on niin kuin sanoit, että monessa muussa toimialassa sitä on viety paljon pidemmälle. Kyllä että on oppia on voi. Verta... Niin, oppia on. voi että ei tarvitse pyörää keksiä ihan joka. Kyllä, vaikka näinhän näin me pyritään rakennusalalla aina tekemään, että <laughs> pyöräkin pitää keksiä <laughs> uudelleen, mutta hyvä niitä on vähän katsoa, niitä muidenkin alojen esimerkkejä, ne säästyy ehkä joiltain joilta tarpeettomilta manööveriltä ja virheiltä. Just näin. Tuo on hauska, kun sanoit tuon len, niin lennonjohtoesimerkin, niin me itsekin monesti käytetään tota lentokoneen ää, tai niin lentoliikenteen operoimista esimerkkinä niin hyvästä pelikirjan tai systeemitason operoinnista, että joka kerta ne käydään ne ikään kuin samat checklistit läpi, ja nehän varmasti kaikki osapuolet tietää, mitä pitää tehdä seuraavaksi, mutta se on ehkä se koko pointti siinä, että sillä niitä virheitä rupeaa tapahtumaan, kun kaikki, kaikki kyllä tietää jo, miten nämä tehdään, mutta sitten inhimillisyys tulee siihen väliin, ja sitten rupeakin unohtumaan asioita, ja sitten yksi unohdus siellä, ja toinen täällä on maksanutkin jo monta viikkoa, ja, ja paljon rahaa, ja ties mitä virheitä. Niin kuin seurannut siitä, että tuo että on hyvä että kummalla lentokoneella lennät sillä missä käydään joka lento, prosessi, Checklisti checklistin läpi ja prosessin mukaan, vai se, missä silloin täällä on tai, että kyllä lentäjät osaa lentää. Joo, tuo on hyvä esimerkki, jos ajatellaan tilannekuvan käyttöä, miten näissä niin projekteissa, mitä itsekin olen tutkinut ja seurannut, niin on käytetty sitä, niin se toi vasta toi vastaa tuon checklistin käyntiin, vastaa vähän sitä tilannekuvapalaveria, mitä näissä, joka hankkeessa, mitä olen nähnyt, niin on, on tavallaan käytäntö, että tullaan jollain aikavälillä, on se sitten viikon, kahden, tai neljän viikon välein, mutta kuitenkin, että tullaan säännöllisesti yhteen, tehdään säännöllisesti ne tietyt protokollat ja katsotaan ne kaikki asiat systemaattisesti läpi. Siitä tulee vähän samanlainen vaikutus kuin sitä, siitä tuota, checklistan läpikäynnistä. Että jos jokainen vaan niin kuin saa sitä tilannekuvaa vaikka koskaan kokonaan yhteen, mm. niin, niin en, en ehkä semmoisen lentokoneen itsekään menisi. <kriittu> Joo, sama, sama mm. juttu. Helppo vastaus ainakin mm. itsellä, tuohon, että kun mä joka kerta menee mieluummin sille yeah. lennolle, missä se <kriittu> käydään prosessinomaisesti joka kerta läpi. Joo, <kriittu> yeah, lennolle, missä kapteeni ei epäile koko ajan sitä dataa, mitä se on mittareista <kriittu> pilvessä lentäessä. <kriittu> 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 Joo, just näin. Että ruudustakin <kriittu> on näkyy, että kun se maa <kriittu> tulee vastaan, kyllä. Niin, eikä tule, että ja. kyllä tässä korkealla lennetään. Minkälaisia terveisiä lähetät yleisesti toimialalle? Älkää pelätkö tekoälyä. <laughs> se on mahdollisuus <laughs> <laughs> myös tässä asiassa, että semmoisilla terveisillä, että avoimen mielin, ja, ja nyt tuntuu, että se, se on kovasti hypeä, hype ja, ja, mutta että, kyllä tuntuu siltä, että muillakin alueilla sitä osa oppia aika nopeasti löytämään, että miten, miten se auttaa meitä, ja, ja luulisin, että tässä tilannekuvassakin tekoälyn hyödyntäminen ja ylipäätään automaation hyödyntäminen, niin, niin helpottaa meitä vähentää sitä tiedonkeruuta, vähentää sitä käsialariskiä, ja, ja tota, siihen suuntaan mennään väistämättä. Mikä on kiinnostavin tekoälysovellustoimialalla tällä hetkellä sun mielestä? No en tiedä, itse olen tykännyt kyllä tuossa chat että, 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 Luulisin, että tällä hetkellä kiinnostavin on se rakennustiedon RT-kortti tekoälysovellus. Sitä odotan, että pääsin kokeilemaan, että miten se auttaa työmaalla ja, ja suunnittelutoimistossa ihmisiä käytännössä, että, että, että minkälaisia hakuja sillä pystyy tekemään. Niin kyllä sanoisin, että se on Ainakin tässä suomalaiskentässä tällä hetkellä kiinnostuen. Just näin. All right, hei! Me on Lappalainen lämpimästi. Kiitoksia. On ollut mukava keskustella tilannekuvasta. Ei muuta kuin mukavaa loppuvuotta ja kiitos tästä. Kiitoksia, että pääsin. Kiitos.